Päivää. Teillä oli täällä Yleisradiossa säätieteilijän paikka auki. Kyllä näin on. Esko Mörkö. Pasanen. Istukaa. Katsotaan nämä paperihommat tästä eikä välistä. Mennään suoraan asiaan. Mites palkka? No mä olin ajatellut semmosen 48 000 markkaa. Miten te sen otatte? No jos onnistus silleen, että 8 tonnia kuitille ja 40 000 pimeänä. Se on järkevää. Mites auto? No ajattelin semmonen 3-litrainen Volvon katumaasturi ilmajousituksella ja automaatti. Aha, se on järkevää. Mites asunto? No, Helsingin keskustasta ylimmästä kerroksesta niin kattohuoneisto 2 jo. Työsuoja-asunto. Se on järkevää. Joo. Katsotaan se sun demo sitten. Se on ihan demo vaan sitten. Kyllä minä tiedän, minä olen ammattilainen. Se on täällä läppärillä. Ja mitäs teillä on lounasjäte? Katsotaan tämä demo ensin. Se on ihan demo vaan. Joo, kyllä. Joo. Katsotaan ensi vuoden sää. Tässä on tällaista. Kainalossa salami. Tällaista. Tuossa on vaikka tällaista. Te olitte loistava. Paikka on teidän. Kiitos. Milloin voisin aloittaa? Heti. Siellä on nyt studio valmiina. Live lähetys. Joo. Nähdään illalla. Joo. Kiitos.